Mä oon Olkkosen Sanna ja mä työskentelen OP Etelä-Pohjanmaassa vastuutettujen asiakkuuksien tiimissä asiakkuusasiantuntijana. Mun työpäivä koostuu lähinnä omista asiakkaista, eli mulla on oma asiakassalkku ja näiden asiakkaiden asioita sitten hoitelen, eli vastaan puheluihin, verkkoviesteihin ja sitten myös itse kontaktoin asiakkaita ja kutsun tapaamisiin. Mun työssä on parasta sen monipuolisuus, haasteellisuus, joka päivä oppii jotain uutta ja aivan huipputiimi. OP:ssa on mun mielestä hienoa se, että täällä pääsee etenemään omien kiinnostusten mukaan. Esimerkiksi itse olen mun 20-vuotisen OP-uran aikana päässyt tosi monipuolisesti tutustumaan eri työnkuviin, esimerkiksi rahoituksen ja sijoituksen parissa. Meillä on työkavereiden kesken aivan loistava fiilis. Täällä ollaan huumorintajuisia, lämminhenkisiä ja aina on aikaa auttaa kaveria. Ja tähän porukkaan on todella helppo liittyä mukaan. Mun mielestä tähän tehtävään sopii henkilö, joka osaa kuunnella asiakasta, on joustava ja omaa paineensieto- ja ratkaisukykyä. Ja tietysti hyvä tyyppi.